Ole hyvä. Voi, kiitos. Nyt se sitten tuli. Mikä tuli? Bronkiitti. Ettei vaan olisi keuhkokuumetta. No ei. Kyllä tämä menee tästä ohi. Otatko sä kun kahvia? Juu, ehdin minä ottaa kupillisen. Onko sinulla kipeät keuhkot? No on, kun minä olen yskinyt niin paljon. Tulehduksesta se johtuu. Ei, kun minä olen yskinyt niin valtavasti. Kipeät keuhkot, väsyttää, nousee kova kuume. Minä varaan sinulle ajan. Arvauskeskukseen. Terveyskeskukseen. Ja Elinalle pitää soittaa. Hei hei. Isä on kipeä. Mikäs sillä on? Äiti sanoi, että keuhkoputken tulehdus. Voi olla jopa keuhkokuume. Se tekee aina omia diagnooseja. Juttelitko sinä isäs kanssa? En. Se oli nukkumassa. Nimi oli. Timo Koskinen. Onko teillä Kela-kortti mukana? Kyllä on. Kiitos. Asutteko vielä Hilkan kadulla? Asun. Selvä. Voitte mennä odotushuoneeseen odottamaan. Kiitos. Kuka rouva? Ainakin seuraavat laboratoriokokeet täytyy ottaa, eikö niin? Hemoglobiini, sokeriarvot, koska Timpalla on aina jano. Ja senkka ja röntgeniin täytyy päästä keuhkojen takia. Timppa syö kyllä ihan hyvin, mutta se väsymys saattaa johtua siitä, että rauta-arvot ja vitamiinit eivät ole kunnossa, vaikka meillä kyllä syödään aina itse laitettua ruokaa. Kyllä ainakin nämä asiat täytyisi tarkistaa. Älkää turhaan huolehtiko. Lääkäri kyllä pyytää oikeat kokeet. Hän ottaa vastaan huoneessa 8. Kiitos. Kiitos. Kuule Elina. Aiotko sinä tosissasi esitellä minut sinun isälle ja äidille? Ilman muuta. Vai etkö sinä halua? Totta kai minä haluan. Kerrot vaan milloin. Mulle sopii vaikka 2 viikon päästä. Joo. Sinne on helppo järjestää aikaa. Kuule, mun täytyy nyt mennä. Nähdään illalla. Joo. Hei hei. Otatko lääkkeen kanssa kuumaa yrttiteetä? Mieluummin vettä. Ja sitten teetä ja paljon sokeria. Paljon sokeria laitetaan. Ja ehkä tilkka konjakkia. No ei nyt lääkkeen kanssa mitään konjakkia höpsis. Irja, minun jalkoja paleltaa. Hakisitko villasukat? Minä käyn hakemassa. Irja Koskinen? No terve! Timppa hei! Jaha, sä jaksat olla jo jalkeilla. Nyt saat kyllä itse hakea teen keittiöstä. Kuule. Elina soitti. Hän tulee ensi viikolla. Se sanoi, että joku sen kaveri tulee myös. Varmaan Sirpa. Ai Sirpa.
Sitä tyttöä minä en ole varmasti nähnyt 10 vuoteen. Tunteeko hän sitä edes? Jaa.